Spero on pallonmuotoinen robotti, joka vaatii toimijakseen tabletin tai älypuhelimen. Sperolle löytyy paljon ohjelmia Android- sekä iOS-laitteille. Lisäksi se toimii jollain tavalla myös Windows-laitteilla. Spero yhdistetään tablettiin tai puhelimeen Bluetoothilla ja sitä voi ohjata reaaliajassa laitteen näytöltä. Spero kestää myös jonkin verran kolhuja, joten sillä voi hyppiä esimerkiksi hyppyreitä. Speroa voi käyttää myös ohjaimena. Puhelin tai tabletti tunnistaa, kuinka Speroa liikutellaan ja tekee samat asiat ruudulla. Sperolla voi esim. Ohjata avaruusalusta. Spero pystyy vaihtamaan väriä ja pyörimään. Reaktiopelissä pallo pitää napata, kun se on oikean värinen. Yhdessä Speron ja tabletin kanssa voi kokeilla lisättyä todellisuutta. Tässä pelissä Spero muuttuu tabletin ruudulla reaaliajassa rahaa keräväksi majavaksi. Toisessa pelissä huoneen voi muuttaa taistelukentäksi zombeja vastaan. Speron voi ohjelmoida tekemään ennalta määrättyjä asioita, kuten pyörimään haluttuun suuntaan, vaihtamaan väriä tai toistamaan annettuja komentoja. Tavoitteena tässä harjoituksessa oli saada Spero ajamaan kahdeksikkoa ja sitten toistamaan sama kuvio kolmesti. No niin, nyt on haastattelussa äskeisen suorituksen tehnyt ryhmä. Miten se edellinen suoritus meni? No ensimmäinen meni hyvin, mutta sitten toinen ei. No miten sen pystyy korjaamaan? Niin, pitää muuttaa niitä suuntia kestää. Ja mitenkäs, onko se vaikeeta? Vähän. Mutta osaatteko työ sen? Joo. Onnistuuko tämä homma? Joo. Onko tämä hauskaa? Speron ohjelmointi, sen idean oli, että pitää tehdä kahdeksikko tuohon laitteen tolppien kohta. Se pitää kertaa 3 kertaa läpi. Tässä me käytimme rollia, eli eteenpäin liikkumista, kautta menemistä, RGBtä, eli värinvaihdosta. Ja se pidettiin vihreänä, start loopia 3 kertaa, eli se vetää 3 kertaa ympäri, ja end loop, eli sitten se lopettaa sen, kun se on 3 kertaa. No toimiiko tämä teidän koodi? Se on vähän pielessä vielä, pitää vähän vielä. No, näyttäkää, miten se toimii tällä hetkellä.
ei siinä ollutkaan paljon säätämistä. No, mikä se on ryhmän mielipide? Onnistuiko? Joo. Piti ennen vähän pitää vielä. Nyt se näköjään onnistuu. Hienoa.